Tervetuloa Mastercam versio 2024 pariin. Piirretään tällä tämä tekstigeometria eli kirjaimet harjoitus ja tehdään siihen myöskin työstörata. Lähdetään aluksi liikkeelle siitä, että mä laitan itselleni tänne vähän vahvemman ton viivan, että se näkyy paremmin se tässä putkella. Ja tämän jälkeen otetaan tuolta toi rautalanka-välilehti. Sieltä löytyy kirjainten luonti. Siellä kursori vilkuttaa, että mitä kirjaimia halutaan luoda. Tehdään toi MC vähän niin kuin Mastercam. Fontiksi valitaan Times New Roman, eli klikataan tuosta toi tyyli. Ehdottaa Ariaa. Mä kirjoitan tähän TI ja sieltähän löytyy sitten ylimpänä Times New Roman ja sanotaan OK. Tämän jälkeen vaihdetaan tekstin korkeus. Tässä harjoituksessa se on 17 ja mä klikkaan saman tien välistystä. Noin, niin se muuttuu 1,275, eli se sovittaa sillai omasta mielestään hyvän välin noille kirjaimille. Tässä tapauksessa voidaan varmaan pitää toi 1,275 ihan paikallaan, jos mulla olisi vaikka jotain toisen näköisiä kirjaimia, mä tietäisin, että siihen ei toi väli riitä, että se terä ei mahdu sinne väliin, niin silloin mä voisin sitä vähän kasvattaa. Eli jos mulla on 2 mm terä, niin mä laittaisin tuohon vaikka 2,2 ja näin poispäin, mutta jos on vaikka 2 T-kirjainta lähekkäin, niin silloin se väli pitää olla enemmän kuin se terän koko, mutta tämä C mahdollistaa sen, että se on tämmöinen kaareva ja tuossa M on tämmöisiä muotoja. Niin, no joku voi tietenkin tämänkin ymmärtää väärin, kun sanoo noin, mutta ei siinä mitään. Lähdetään vaan eteenpäin. Valitaan tekstille paikka pikakoordinaatiston avulla. Kerrotaan, että x on 10, pilkku, y 6,5 ja painetaan enteri. Ja kuitataan tämän jälkeen OK-painikkeella. Näin. Seuraavaksi luodaan kehys tähän ympärille suorakaiden muodolla. Löytyy siis rautalanka ja täällä on taas suorakaide. Valitaan suorakaiteen vasemmaksi nurkaksi oriko tuolta. Näin me saadaan se tehtyä. Ja annetaan leveydeksi sitten 60 ja korkeudeksi 30. Kuitataan OK. Seuraavaksi oli sittenkin pitänyt kuitata tuolta OK ja luo uusi operaatio, mutta siinä nyt kävi näin, mutta ei mitään, otetaan se vaan uusiksi. Ja annetaan tässä nyt ensin pikakoordinaatistolla paikka vasemmalle alanurkalle, eli X4 ja Y4. Senhän voi tosiaan antaa suoraan näin, että mä kirjoitan vaan tänne 4,4, niin pilkulla mä erotan ensimmäinen nelonen on X ja seuraava pilkun jälkeinen on Y. Painetaan enteri, otetaan tosta ja kerrotaan se toinen piste, eli 56,26, painetaan enteri. Ja näin me saatiin sitten kehykset tehtyä. Piirtoalueen päällä painan hiiren oikealla ja pistän tänne, että sovita. Pikkusen potkaisen rullalla taaksepäin. Noin. Siinä on nyt meillä kirjaimet sitten tehty. Seuraavaksi lähdetään tekemään siihen työstöratoja. Valitaan täältä ylhäältä konevalikko. Otetaan täältä mil ja oletus. Jos meillä ei ole työstöradat näkyvissä, eli täältä vasemmasta alanurkassa, niin täällä on nämä työstöradat. Laitetaan se näkyväksi, että nähdään, että meillä on nyt koneryhmä täällä luotuna. Tehdään aihio, painetaan tuosta pluspainikkeesta. Ominaisuudet, otetaan aihion asetukset ja tämän jälkeen
päästään tämän näköiseen ikkunaan, mistä valitaan lisäaihio. Klik. Täällä on vaihtoehtoina suorakaire, lieriö. No, suorakairetta tässä tehdään, niin sellainen valitaan. Suorakulmaiset asetukset, eli missä on meidän oriko. Sehän on täällä vasemmalla puolella, eli tossa. Ei täällä, vaan täällä nollapinta on täällä yläpuolella. Hyvä näin. Ja sitten kerrotaan aihion koko. X oli 60 ja Y oli 30 ja vahvuutta pistetään siihen vaikka 5 milliä. Näin. Nyt jos haluttaisiin katsoa, että miltä se meidän aihio näyttää, tässä vaiheessa se on hyvä käydä tarkistamassa. Painan siis piirtoalueella hiiren oikeeta, otan isometrisen näkymän näin. Nyt mä näen, että 5 milliä on tää korkeus, 60. Tää on ihan ok. Eli painetaan OK ja vielä kerran OK. Tässä muuten näkyy nämä mitat vielä hyvin OK. Mastercamin ominaisuushan on tällainen, että se poistaa sen aihion automaattisesti näkyvistä tässä vaiheessa, joka on ihan hyvä. Eihän sitä tarvita, kun se on nähty. Lähdetään tekemään tähän työstörataa ja lähdetään tekemään sitä tämmöisellä taskuoperaatiolla. Eli 2D-taskua haetaan tuolta noin. Nyt me käytetään tämmöistä nopeaa tapaa valita nämä muotoviivat, eli alue. Löytyy tästä. Ja nyt kun mä klikkaan vaan täältä jostakin, täältä pienemmän neliön sisäpuolelta, en kirjaimien sisältä, vaan tältä neliön sisältä noin, niin nyt se valitsee tämän laatikon, tämän pienemmän laatikon ja kirjaimen ulkoreunat. Ja tämä alue, mikä täällä välissä on, niin koneistetaan. Sanotaan OK. Haetaan työkalu. Kirjastosta ei löydy 2 millin työkalua, eli mä painan tuossa valkoisella alueella hiiren oikeeta, luo työkalu, jyrsin tappi. Kyllä, seuraava jyrsin tapin koko 2 milliä, pistetään siihen vaikka pituudeksi 50, lastuava pituus pistetään vaikka 5 milliä ja seuraava. Ja nyt sillä on vielä jotain kerrottavaa tuossa, missä paikassa, missä on pituus, missä sädekompensointi, lastuamisnopeuksia ja hammaskohtaista syöttöä sillä tarjoillaan. Mä voisin tässä määritellä ne ihan hyvin. Mä sanon, että tässä vaiheessa valmis. Myöskin täällä on vielä mahdollisuus muutella syöttönopeuksia, hammaskohtaisia syöttöjä ja näin poispäin. Hyvä näin. Siinä PDF-paperissahan näitä on muuteltu, että mä nyt en lähde näitä muuttelemaan tällä kertaa. Mennään tuonne työstöparametreille, otetaan tuolta työvara pois tuolta pohjasta, jätetään työvara seinämälle, emme jätä, pistetään siihenkin 0. Eli näin. Siitä me saatiin noin tehtyä. Seuraavaksi mennään siirtymisparametreihin. Siihen voisi pistää. Käytännössä niin toi syöttötaso niin 10 milliä on aika paljon. Mä pistän siihen 2 milliä. Syvyys, mihinkä me halutaan mennä, 2 milliä miinusta, eli pinnasta alaspäin 2 milliä. Näin. Jos haluttaisiin tehdä tähän syvyyssuunnassa lastujakoa, niin silloin mä klikkaan tuota syvyyslastut, pistän aktiiviseksi. Ja tuossa on maksimi rouhinta-askel, pistetään siihen 0,6. Noin. Niin nyt me saadaan siihen vähän noita lastujakin. Katsotaan mitä saatiin aikaiseksi. Eli tässä me nyt nähdään, että siinä on meillä nyt työstöratoja. Mä painaan rullan pohjaan, niin mä voin vähän katsella näin sivusuunnastakin sitä, että miltä se näyttää ja pyöritellä sitä. Jos mä valitsen tältä työstöradat-valikosta simuloi valitut operaatiot, eli tommonen aaltoviiva. Tuossa tulee toi käynnistys, täällä näkyy toi pidin, mä otan sen pois näkyvistä tuolta. Nyt on pelkkä tappiterä näkyvissä ja startataan. Niin näin me nähdään, että siellähän se terä lähtee työstämään. Tää on jossain tapauksessa ihan hyvä katsoa, näin niin kuin rautalankamallina. No, jos haluaa katsoa sitten vähän tarkemmin, eli
tuolta tämän aaltoviivan oikealta puolelta. Noin. Aukeaa ihan uusi ikkuna meille, missä on se meidän valittu aihio. Mä suurennan sen. Täälläkin on tämä työkalupirin valtavan iso. Mä voin sen tuolta työkalun komponentit, niin siellä on piri, niin mä otan sen pois päältä. Ja nyt mä starttaan tosta ja nähdään minkälainen kappale meille olisi tullut. Nähdään, että täällä on hyvin paljon tällaista niin kuin koneistamatonta aluetta täällä välissä, mistään se mahtaa johtua. Suljetaan tämä ikkuna, mennään vähän korjailemaan parametreille. Eli jos mä otan täältä viimeistelyn, klik, lastun paksuus eli viimeistelylastun vahvuus 2,5, eli lisätään sen verran sinne viimeistelytyövara. Nyt meillä on 2 millin terä, niin tuohan on enemmän kuin 2 milliä, ei tule toimiin. Pistetään 0,8 siihen, johon lähtee vörkkimään. Rouhintaan voidaan vaihtaa tähän rouhintatavaksi zigzaggi ja lähestymisliike kierteinen. Se on ihan ok, ei sitä voi sanoa, mutta mä voin sanoa, että ei. Otetaan tämmöiset, jos tää olisi jotain pehmosta ainetta, niin poraava tappi, niin menisi ihan laakista. Ja nyt nähdään, että siellä on lastua vähän enemmän. Otetaan vielä toi tarkastus ja katsotaan, mikä meidän lopputulema on. Tämähän näyttää ihan hyvältä. Sitä ei kannata säikähtää, että toi terä ei mene tuonne terävään nurkkaan. Silloinhan se pilaisi ton M-kirjaimen. Eli se ajaa vaan niin paljon, kun se pystyy sillä 2 millisellä tekee. Ja käytännössä tää on ihan siistin näköinen kappale kyllä, että näin me päästiin ihan loistavaan lopputulokseen. Hyvä. Jatketaan tästä eteenpäin.